Nice to have you here again. Guys, it's such a joy having my sister Victoria here. Before we share her testimony, let's just bow. Let's just pray. Let's just invite the Holy Spirit. And then we're going to switch the language into Finnish, okay? Holy Spirit, I thank you that you're going to lead, that you're going to speak to us. Father, let her testimony bring glory to you. May others that receive her testimony, may their hearts turn to you. Let them come and receive their own portion, Heavenly Father. I thank you, Heavenly Father, that you are in our midst. In Jesus' mighty name we pray. Amen. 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 Eli tänään me puhutaan suomeksi. Mä haluaisin myös saada näillä Suomen kansalaisilla tai Suomen kuulijoilta, että kuulette myös tätä todistusta suomen kielellä. Ja mä haluan kysyä lyhyesti mun siskolta Victorialta, mitä kuuluu. Ja kerro meille lyhyesti, että mitä Jumala on tavoittanut sinua. Lähetä sit siitä. Kiitos Teresa. No ensinnäkin minä en löytänyt Herraa, vaan hän löysi minut. Amen. Ja se oli ihan ihmeellistä, koska mä tosiaan olin musiikissa mennyt eteenpäin. Ja mä oon ollut ihan tasolla siinä ja asiat on mennyt hyvin. Wow. Ja sitten mä muistan sen hetken, kun ensinnäkin mä olin uskossa pienestä asti. Ja. Mutta voitko sanoa pienestä asti, minkä ikäisestä? Mikä on pienestä? No sanotaan näin, että olin varmaan jo 3-4-vuotiaana jollain tavalla aina jossain kirkossa, koska ei oltu säännöllisesti seurakunnassa käyneet. Mutta sitten tosiaan kun muutettiin Suomeen, kun mä olin 8, niin sitten oltiin seurakunnassa, mutta se oli vähän sellaista, että koska suomen kieli ei tietenkään ollut sujuvaa vielä ollenkaan, niin se sitten vähän niin kuin hiipui sitten siitä. Joo. Hei, mä unohdin mainita tärkeä asia. Victoria on tosiaan Venäjästä kotoisin ja mä haluan lyhyesti, että Victoria kertoo meille siitä sun ehkä sieltä Venäjästä, mutta mikä on ollut tavalla siinä tästä niinku vieluelämästä vähän edistää sitä, kertoo meille vähän siitä. Eli tosiaan aloitin siellä Venäjän puolella vielä viulunsoiton opinnot ja en ehtinyt soittaa kuin puoli vuotta ennen kuin muutimme Suomeen, mutta sitten siinä tapahtui niin, että tosiaan kun muutimme, niin se alkoi tapahtua, että hei, sieltä löytyy talentti, sitä pitää viedä uudelle tasolle. Ja sitten on tullut paljon matkustamista, kilpailuja ja tällaisia sanotaan musiikkileirejä, mestarikursseja, joihin sitten osallistuin ja sitä kautta sitten pääsin koko ajan eteenpäin opinnoissani. Ja sitten lopultahan noin 15-16-vuotiaana tutustuin mun tulevaan puolisoon ja Herra puhui hänelle, että mä oon hänen vaimo, mutta mä en vielä silloin ollut uudesti syntynyt. Ja mä kuulin hauskan tarinaa tästä, että se on tulevan puoliso, joka on nyt sun puoliso, oli kuulemma rukoillut sinua joka päivä. Kyllä. Ja sitten tasan 7 kuukautta. Kyllä. Ja mä haluan kuulla siitä, että mitä tapahtuu, kun te kohtaisitte. Että miten sä tunnistat, että tämä on se mies, mitä Jumala on sulla lupauttanut. Kyllä. Miten sä tunnistat se on hyvin, voin sanoa itsellenikin, hyvin erikoinen tilanne, mikä silloin oli, koska nimittäin kun lähdin opiskelemaan musiikkia. Ja sitten mä joudun palaamaan hetkeksi takaisin mun äidin luokse. Ja mä muistan, mä yksi ilta ajattelin mielessäni, että kun mulla on asiat näin hyvin ja mä oon sitten ehtinyt tehdä asioita, mitkä ei ollut Jumalalle mieluisia, niin mä en näe, että Jumala olisi millään tavalla niin kuin rankaissut mua. Joo, sä vaan koet. Niin mä ajattelin, että hei, että Herra, jos tätä ei tapahdu, niin tarkoittaakohan se sitä, että mun pitäisi jatkaa tällä tavalla, se ei sua haittaisi. Mulla niin kuin, nämä oli ensimmäisiä ajatuksia. Ja mä vähän niin kuin jäin siihen, koska mä en ollut uudesti syntynyt vielä. Mutta silloin niin ajattelis, että no siinähän kohtaa sit vihollinen alkaa hyökkää. Kyllä. Ja ehkä pilata mun koko elämäni, mutta ei, Jumalan rakkaus tuli mun ylle. Ja just siihen aikoihin, kun mulle tuli nämä ajatukset ja mä aloin vähän niin kuin elää niiden mukaan, niin Herra
teki työtä mun tulevassa puolisossa. Halleluja. Ja hän taas antoi elämänsä Jeesukselle uudestaan just siihen aikoihin. Ja sitten hän päätti, hän koki, hänen pitää rukoilla hänen tulevan puolison puolesta joka ilta. Ja sä tulet siinä. Ja siinä kohtaa, sitten 7 kuukauden päästä hän rukoili joka ilta. Ja sitten me tavattiin. Halleluja. Halleluja. Eli näin ihme voi tapahtua. Oikein, että se on niin tärkeää, että kun on se uskorukaus. Ja näinhän se tosi ihana läpimurto siitä kautta. Mä en siitä ehkä enempää halua uudelleen Victoria persoonan elämästä tässä. Mä vaan koen, että eletään nyt nykyiseen maailmassa, missä ihmisiä sanoo ihan ääneen, mä haluan antaa mun elämän Jeesukselle sit kun mä oon 40-50 tai sit kun mä oon 60-vuotias. Tässä on tosi nuori. Kuinka vanha sä oot, Victoria? 27. 27. Ja sä oot ollut uskossa monta vuotta. Sanotaan näin, että mä uudistun uskossa just silloin, kun me tavattiin tulevan puolison kanssa. Eli 16-vuotiaana. 16-vuotiaana. Hän on nyt 27. Niin mun mielestä siinä on äärimmäisen tärkeää, että ala odottaa. Mä oikeasti, että sä saat sen parempaan laatu elämän, kun Jeesus saa olla johtaja siinä. Kun Jeesus voi viedä teitä siinä, niin hänessä upautuu se rauha, rakkautta ja mitä kaikkea. Kaikkea muuta ihana. Eikö se ole näin? Kyllä. Ja mä otat muutaman minuutin ja kerroin meille se, että mitä, kun Jeesus tuli ja teki sen työteissä ja päätitte, että tässä on nyt mun tuleva mies ja lähetä siihen. Mitä Jeesus teki sitten siinä? Mikä oli se suuri työ, mitä Jeesus teki sun sydämessä? Kyllä. No siinä vaiheessa, kun se musiikki oli mulle vielä niin tärkeää, niin kun tulin uskoon, niin oli tärkeää, että mä pysyin sanassa. Amen. Ja rukouksessa. Amen. Ja sitä kautta henki alkoi kasvaa. Ja sen mun henkeni kasvun mukaan, niin Herra alkoi avaamaan asioita enemmän sitten. Halleluja. Ja sitä kautta avautui muun muassa todella tärkeä asia mulle, joka liittyy musiikkiin, että Jumalan antama talentti, niin sitä täytyy käyttää oikein. Eli hänen kunniaksi. Kyllä. Ja ainoastaan hänen kunniaksi. Halleluja. Halleluja. Siis tämä on äärimmäisen tärkeää, kun miettii siitä, että jos sä koet, että sinut on kutsuttu palvelutyöhön, niin Herra on antanut sulle oma talenttis, mikä hän on tavallaan upoutanut sen sinun. Niin se ei tarkoita, että sinun pitää luopua kokonaan siitä, vaan sä voit käyttää sun talenttia, joka tuo kunnia Herran valtakunnalle. Kyllä. Ja tähän mun mielestä, mitä mä siis Victoriahan on loistava viulunsoittaja. Ja se, että kun hän ei taas, sä et menetänyt paljon siinä ollenkaan, että sä tavallaan niin kuin, että Herra saa nyt kunnia siitä sun talentista ja ne muut, joka kuuntelee, heidän sydämessään kääntyä Jumalan tykö. Ja tätä, mitä mä näen Jumalan kauneutta, sitä, että se antaa sulle lahja, käytä se lahja oikein, ne muut voi kääntyä minun tyköön. Kyllä. Että mä voisin myös täyttää heitä. Kyllä. Aivan mahtavaa. Halleluja. Ota muutama sekunti ja katso tuo kamera. Kehota näitä nuoria, joka on siellä 20-35-vuotiaat. Että miksi on tärkeää kytketty Jeesukseen, miksi on tärkeää avaa sen sydämen Jeesukselle, että tiedätkö, että mikä on ne asiat siinä, mitä sä koet, sä saat läpimurtoa teidän arjessa, sun niin kuin, liitossa ja näihin perheen arjessa, että jos se toimii sulle, niin miksi se voi toimia heille. Niin anna mä annan muutama semmoisen. Joo, amen. Luottamus Herraan, se on semmoinen asia, että täytyy ymmärtää, että me eletään sellaisessa maailmassa. Se on aina eletty sellaisessa maailmassa, jossa vihollisella on omanlainen voimansa, mutta Herran voima on vahvempi. Ja hän haluaa, että me tiedämme sen, että se on meille tarkoitettu. Ja meillä voi olla auktoriteetti ja hän haluaa, että me ollaan siunattuja ja enemmän siunattuja kuin me voidaan kuvitella. Niin se oli tärkeää mulle, että me niin kuin kasvatetaan sellaista pitkämielisyyttä. Kyllä. Että mitä tahansa me käydään läpi, koska haasteita tulee. Niitä tulee ja on tärkeää, että me osataan mennä niiden läpi sen sanan mukaan, minkä Jumala on meille antanut. Ja hän antaa voimaa, hän antaa viisautta, hän antaa uskoa. Amen. Ja me saadaan uskomme mukaan. Amen. Mitä enemmän uskomme, mitä vahvempi uskomme on, Halleluja. Sitä enemmän me tavoitamme. Ja Herran nimi tulee kunnioitetuksi ja siunatuksi.
Halleluja. Amen, halleluja. Ja se oli, mä halusin vaikka jäädä tässä pitkäksi jutella vielä Victorian kanssa ja saatte kuulla näitä mahtavia, tiedätkö, niin kuin, läpimurtoja, mitä Herra on saanut tehtyä heidän niin kuin palvelutyöhönsä. Mutta mä haluaisin antaa myös teille tilaisuus, joka seuraa. Mä jakan myöhemmin sitten heidän handlissa, missä te voitte käydä seuraa ja kuuntella myös heidän niin kuin, sitä niin kuin mission tai vision, mitä Herra on antanut heille, se näkyy, mitä Herra on antanut heille. Niin ne on nyt, mikä on tässä mahtavinta siitä, että ne palvelee nyt siinä Herran koko perheen kanssa. Ja te olette käynyt muomassa myös Venäjässä, myös jakamassa sitä ilosanomaa. Amen. Ja olette nähty niin läpimurtoja kanssa, että monet sydämen kääntyi Jeesuksen tykö. Niin mun mielestä, että näin alle 30-vuotiaat, jos Jeesus voi käyttää hän ja hänen perheitä, niin kuka sä oot? Miksi Jeesus voi myös tehdä sitä sulla kanssa? Amen. Niin tässä on myös tarkentaa, mitä mun sisko sanoo kanssa, että pitkämielisyys ja kulja, niin tiedät, että se on Jumalan voima, joka johdattaa sut, joka vie sut. Ne ei sinun voima, teet vie sut mihinkään. Se vaan lannistaa sut. Vai Herran henki, Herran voima sinussa. Sä voit mennä tekemään asioita, mitä sä edes koet, että tämä on ihan mahdotonta, mutta Herran kanssa siitä tulee mahdollisuutta. Kyllä. Amen. Eikä saa missään nimessä väheksyä pienten alkujen päiviä. Se on tärkeää. Tässä se pitkämielisyys tulee tarpeen. Että me uskomme ja jatkamme siinä eteenpäin. Kyllä. Niin Herra siunaa, Herra auttaa ja hän johdattaa ja me voimme kasvaa. Amen. Ja me tuomme hedelmää. Ja se on se tärkein, että sielut pelastuu. Amen. Kyllä. Me puhutaan just siitä, että, jos puhutaan siitä, että jos kaikki, if it's all said and done, me lähdetään taivaaseen, niin ei kukaan voi ottaa autoa siinä, sä et voi ottaa sun mökki siihen, sä et voi ottaa sun niin kerrosasuntoa siihen, ei mikään tämä maailman asiat ei mahtuu siinä. Mitä tahansa, mitä sä voit viedä, on tämä sielu. Sielu on äärimmäisen tärkeä. Ja Jeesuksen ainoa käsky meille on rakastaa sun naapurissa, kuten sä rakastaa itseäsi. Ja että missä Herran henki on, siellä on vapaus. Halleluja. Halleluja, siellä on vapaus. Ja mä haluaisin, otetaan nyt muutama minuutti rukoilla myös näille katsojille puolesta, joka tiedät, rukoile siellä niin kuin omissa yksin huoneessa tai oloissa siinä, että mietit, että jos sinä oikeasti ole olemassa, mä kuulen Victorian todistusta, mä oon kuullut Teresan todistusta, mutta mä haluan myös jakaa sen mun todistus sinusta. Jos sä oot olemassa, niin tuu tekemään sen työ minussa. Ja rukoilla siihen vakavasti näille katsojan puolelle, että he saavat kääntyä heidän sydämen Jeesuksen tykö, eikä poispäin. Että Pyhä Henki voi loksata ja tekee sen läpimurtotyö, mitä he kaipaavat. Halleluja. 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 Kiitos Jeesus, että sä voitelet meitä. Sä voitelet meitä. Halleluja. Sä voitelet jokaista, Herra. Halleluja. Jokaisella on siihen pääsi, koska sinä, Herra, olet tehnyt sen mahdolliseksi poikasi Jeesuksen Kristuksen kautta. Herra, mä rohkaisen jokaista, että jokainen voisi etsiä ensin Jumalan valtakuntaa. Ja kaikki muu tulee perässä. Amen. Ja tulee olemaan siunaukseksi hänelle ja hänen perheelle ja kaikille, jotka häntä ympäröivät. Kiitos Jeesus, että sä siunat, sä annat viisautta ja voimaa ja autat meitä kasvattamaan uskoamme. Että me voidaan tavoitella isompia ja parempia asioita Herran valtakunnan eteen. Halleluja. Halleluja. Siunaa jokaisen, että jokaisella olisi semmoinen intohimo muiden ihmisten puoleen. Passion for people. Se on semmoinen asia, mikä meille avautui. Ja halleluja. Kiitos, että sä siunaat ja sä annat sen sydämeen, että ihmiset voivat ottaa vastaan. Että Pyhä Henki voi tehdä työtä sydämessä. Että sydän voisi laajentua. Että sinne mahtuisi enemmän siunauksia, jotta me olisimme isompana siunauksena muille. Kiitos Jeesus, että sä siunaat. Kiitos. Halleluja. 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 Oi, mä koen Herran läsnäolo tässä ja mä koen, että hän haluaa oikeasti, niin kuin,
Että sä oot siinä rauhassa, sä vaille siinä hänen rauhassa, että niinku, että missä Herran kun sä vapaudut siinä ja sä annat se rauha pukea sut, niin silloin kaikki nämä maailman kaaoksen, kaikki nämä maailman asiat, mikä tapahtuu keskenään, ne ei tule menemään läpi tässä sydämessä. Ja mä koen, että Herra haluaa, että sä otat vasta tämän lahja, mitä sä on nyt lähetämässä sulle. Ja se on hänen rauha